ilmais sandaaleis mut tuskin. Enemmän dokivitsejä ku huumeis lomilistei. Pedagogisia riskejä, kaikista naisista on poliisiksei. Joo, tosta tuli pikku napsu, niin vedetään nyt pikkuin bonusputti tähän. Sitten vaikka sattuis napsuuksi lisää. Et otetaan vaikka käppi tähän 150. Kokeillaan. Vähän näyttää vittu heikko. 40 spinniä. Oho. Sieltä ei olekaan. Sitten tosta Zeus. Täällähän on 5 katteria tarjolla kuulemma. Tää on vittu, tää on paskapeli kyllä. Musta tuntuu, että 3 katteria maksaa paremmin kuin toi 4. Aina kun saat 4, niin aina vittu. Oikeesti alle 100x. Aina pari lekaspinilla tulee se 1 tyhjää pöytää ja vittu. Toisaalta ruoska. Ja sit loppusutii tyhjää. Saattaa 1 tulla vielä, jos se olisi muuten aivan paskaa. Mä oon ottanut paremmin rahaa nää 3 katterilla. Juetaan. Kaiket pari euroa tulee takas. Okei, tiputa. Mä veikkaan, että ne 20 spinniä on tullut free spinni. Voi varmaan sulkea. Nyt tuli. Ei. Really. Nyt. Sehän ei tätä nyt voi kesken jättää. Mennään sit solmuun tähän, mutta kyllä tästä on otettava. Nyt. Vittu. Nyt. Kai se on... No niin, nythän se on. Ei oo. Oho! Adrenaliina. Vähän 5 katteria tuottaa nyt. Ei vittu oikeesti. Miten vaikea on? Ylettää sylkeä bonareita, mutta nyt on vittu, nyt ei vittu. En mä voi lopettaa tätä kesken. Anna saatana. Kato! Oliko tää jotain muuta herkkua? No. Tää on nopea. Kattokaa tätä. Plups! Onks tää jotain muuta herkkua? Ehkä me avataan nyt vittu. Meillä on superi tästä ja tästä on paskapönen. Mites toi Denso tuli ekalla spinnillä? Vittu mä ihmettelen. Se ikinä yleensä. Tosiaan 6 kyssää pitäis saada. 3 bonaria. Joo, sai. Mut ei keskitä on paremmin.
Voi vittu oikeesti, nyt ollaan perä. Hanska tulee tonne. Kumpi eka? Tää tuli pelaamalla, otetaan tää. Ei niin, siis Densokin tuli pelaamalla. Mä en. Ja muutenkin tää on aivan paskapeli. On tässä tää superi. Nyt on punaisia 5 päätyy ja silmä tohon ja... No, 6 euroa enemmän kuin oletin, että saatais. Napsu. Oli jotain. Ei. Sit ala rääkyä vittu. Ala rääkyä. Ai vittu, toi on ikävä juttu kun tulee noit heti. Se yleensä meinaa sitä... Hyi vittu. No okei. Yleensä kun tulee noit... Paljon noita äksiä, niin se meinaa sitä, että vittu bonari on ohi. Yeah. Jos vahingossa on tässä 5. Hyi vittu. Okei. Iso. No. Ihan decent. Ei tästä Tomi tullut, mut... Hyi vittu, anna satana. Tusauta nyt vielä. Joku pikku pusu. Hyi vittu. No ei voi valittaa tosta. Otetaan tähän videon loppuun vielä. Mitä otetaan? Ei helvetti. Otetaan joku uusi herkku. No pelataan vähän tätä. Tää on aika vitun paska peli kyllä. Mä näytän teille miten tässä pelissä voi tehdä rahaa. Se rahahan lepää täällä. Tästä kun lähtee vähän kokeilemaan. Niin. Ei siitä kauaa mene, siinä on tupla nutket pöydässä. Joo. Sit kun ois hirveet Henry tusauttanut päätyyn. Vielä on aikaa. Tuohon 105 tippiä asti mä tein kestää tälleen. Okei. Joo, vittu kiitos. No, mut voiko osua 10 pinnaa? Ei se voi osua. Otetaan kerran kiellon päälle. Nyt ei voittaa tässä. Hei, tää on hyvä. Voi vittu. Hiljasto. Hyi vittu! Tohon... Juu. Tohon hirveä Henry, niin vittu. Okei. Profiitti. Hyi. Melkein oma.
No eiks tää nyt oo? Ei kun eihän vittu aina niitä ei tullut kertoa. Okei, mä näytän teille. Nää on peliriippuvaiset pyöräytykset. Tosta kun vetää näin. Hyi vi!